Risto Duffa, ottelu päättyi jokereiden voittoon. Saisiko oman syväluotavan analyysin ottelusta? No ei saa, saa vaan mun kommentit. Syväluotavaa ei saa nyt tällä kertaa. Ensimmäinen ja tärkeä asia tietenkin oli se eilisen vähän eriskummallisen pelin jälkeen niin meidän toipumiskyky. Kyky niin kuin ja sehän on aina vähän arvotus. Mutta kohtuullisen hyvään suoritukseen sillä tavalla päästiin ja ennen kaikkea päästiin voittojen tielle, että se lämmittää mieltä. Jouduttiin vääntää aika tiukkaa eilen ja se, miten se vaikuttaa fyysisesti ja henkisesti, niin on arvotus. Ja oltiin kyllä työmäärässä kiinni, sitä kautta mun mielestä pystyttiin tänään voitto ottaa. Eka viikko nyt Jokereista takana, niin miten hyvin olet kotiutunut? Ja ainakin mukavasti faneja taas Lappeenrannassa mukana, että varmaan on tällainen hyvä ensivaikutelma jäänyt ekasta viikosta. No kyllähän tämä niin kuin uniikkia tarinaa tässä kirjoitetaan ja hienoa, että saa olla mukana ja osa sitä, että tämä on tietenkin iso asia Jokeriperheelle ja meille kaikille, ketkä on tässä tekemässä, mutta sitten tämä palvelee niinku isommassakin kuvassa vähän tätä suomalaista hokkeuta ja mestis tuota juttua, että 18 vuotta sitten, kun viimeksi tässä sarjassa valmentelin, niin silloin pelattiin mestismestaruudesta ja tämmöinen megamagneetin tyyppinen, niin kuin Jokerit on tällä hetkellä, niin silloin puuttu sarjasta, mutta toisaalta silloin oli vaan se mestaruus, niin sekin jo vähän auttoi sitä hetkeä siinä, mutta kyllä Helsingissä ja koko Suomessa Jokeri huuma on tosi kova. Ja Ketterä Janne Tuunanen, omat kommenttisi ottelusta, ole hyvä. No joo, musta kaksi erää pysyttiin pelaaja ja pelattiinkin musta hyvää jääkiekkoa ja oltiin siinä tappeleen ihan voitosta. Et se harmittaa tällä hetkellä, kun tuossa tukka on tullut, niin ainakin peli alukin vähän, niin huomasin hermosta, vaikka hyvin oltiin latautunut siihen näin, mutta huomattiin, kun hyökkäät ei uskalla lähteä kiekolla liikkeelle ja piti tosi paljon pumpata, mutta kun saatiin taas se itseluottamusta vähän siihen ja mentiin. Ja tuli kiva, kun ei ollut 2-0 häviöllä ekaa erään jälkeen, niin saatiin se maalikin siihen, niin se vapautti sitä pelaamista, mutta tuska se aiheuttaa nuorille pelaajille, kun tässä on tappiota otettu useampi tähän niin kuin lyhyen aikaa. Ja pelejä meillä on aika iso ruuhka tähän ollut, ja sitten kun ei tule tulosta ja mennettiin 9 erää pelata ilman maaliakin tuossa ennen tätä näin, niin ei se helppoa tällä hetkellä ole. Mutta tuolta taas en mä voi hirveästi pelaajia haukkuakaan tänään, että tosi muutama ehkä jäähy, mikä olisi voitu jättää ottamatta, mutta tuolta taas pyrittiin kyllä kamppaille kovaa ja oltiin aktiiviset. Ei me lähdetty yhtään niin kuin sillä tavalla kuin martelee vastustajaa, että me lähdettiin pelaamaan omalla tavalla sitä peliä tässä näin. Ja nyt mä pitää vaan luottaa tuohon prosessiin. Kävin kopissa pelaajien läpi, että nyt ei voi yhtään meitä. Meillä on 9 päivää sarjaa pelattu, vaikka se sarjataulukko ei siltä, millä meillä pitää olla, mutta kyllä me oikein suuntaan mennään. Et kiva olisi päästä reenaamaankin tähän, että tiisana lähdetään jo Turkuun, niin et aika raa ohjelman tähän meillä on tehty, mutta se on ihan sama. Kaikilla on yhtä paljon tässä pelejä ja sitten katsotaan 50 mitä pelin tämän jälkeen, että missä kohtaa ollaan sarjassa ja kyllä meillä edelleen tavoite sinne kärin kahinoihin päästä. Ja näin, ja kiitos. Ja Ristolta haluaisin vielä kysyä. Tulit tänne Suolahden Urhosta, kakkosdivarin maailmasta, niin minkälainen pöhinä on tuolla kakkosdivarin joukkueen Urhon riveissä siellä Suolahdessa? No siellähän on kanssa erinomainen pöhinä, että siellä ollaan alkutaipaleilla, että sinne on 3 vuotta sitten rakennettu mestistason jäähalli ja siinä on Jyväskylä kupeessa, että siellä on kyllä tosi paljon niin Suolahdessa kuin Jyvässeudulla siinä ympäristössä on sellaisia pelaajia, jotka niin kuin mestistasolla haluaisi ja pystyisi pelaamaan ja siinähän on semmoinen Keski-Suomen jääkiekon kehittämisprojekti, mikä liittyy siihen Urhoon myöskin, että hieno kun saa olla tällaisissa projekteissa mukana, mutta nyt tosiaan ollaan täällä Urhon riveissä, että Jokereiden riveissä, että Urho asiat jäi vähän nyt taustalle.
Ja näin, ei muuta kuin paljon kiitoksia valmentajille. Kiitos.